Tervetuloa Itä-Helsingin merelliseen Karhusaareen. Meillä on tänään esittelyssä poikkeuksellisen laadukkaasti toteutettu reilu 204 jämerä kivitalo osoitteessa Luotsinkuja 2. Kiinteistön sijainti Luotsinkuijalla on ihanteellinen. Muun muassa Skadaholminen yksityinen uimaranta ja pienvenesatama löytyvät kivenheiton päästä. Karhusaaren erityispiirteisiin kuuluu myös saaren koilliskulmassa oleva Winbergin venetelakka sekä sen yhteydessä olevat pieni kyläkauppa ja ihana rantakahvila. Tervetuloa ihastumaan merelliseen Karhusaareen sekä tähän edustavaan kotiin, jossa on helppo nauttia arjen mutkattomuudesta.